Miksi juuri teidät pitäisi valita mukaan tähän kilpailuun? No, meillä on ollut kaiken kaikkiaan aika rankka kevät ja kesä. Me ollaan tehty kesäteatteria ja me ollaan tehty sitä vesisateessa ja ukkospuurossa. Ja Hanski, mitä sä teet? Mieti meriveden lämpötila 33 astetta. 33 astetta, se on niin lämmintä. Kuinka se syleilee meidän ihoa. Meillä on ollut tosiaankin aika rankkaa. Huhtikuussa aloitettiin treenit räntäsateessa. Kohta on näytös ja ennusteen mukaan taas alkaa kohta sataa. Ja siis Hanski, mitä sä teet? Mietipä, jos kuukaudessa on 30 aurinkoista päivää, niin se on kyllä aika monta. Aika ihanaa. Ei pipoja, ei toppatakkeja, ei sadetakkeja, ei kumisaappaita, ei Gore-Tex-kenkiä. Joo, meillä on ollut aika rankka tosiaan tämä meidän kesäteatteriprojekti ja elokuuhun asti kestää näytökset. Eikä lomasta ei ole niin kuin mitään tietoa ollenkaan ollut missään. Hanski, mitä sä oikein nyt teet? Mä treenaan niitä juoksuasuuksia. Mieti. Loputon hiekkadyynien meri, mikä jatkuu silmän kantamattomiin, se vain jatkuu ja jatkuu. Minna, mitä sä teet? No mä täytän tätä hakemusta. Sä päätät, nähdäänkö meitä lisää syyskuussa?